Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt me pelataan vähän Horse Riningia. Okei, mä jostain syystä pääsin selkään, mutta ihan sama. Et koska mä en pääse sinne selkään jostain syystä. Niin! Mä voisin opettaa, että miten muokataan näitä Horse Rining ratsastajatyyppejä. Joo, eli siis hommana on se. Eli kun täällä on tämä, niin painatte siitä. Sitten täällä on tämä, niin painatte siitä. Niin täältä löytyy tällainen. Tää voi mokkaa tukkaa, antaa meikkiä tai niin. Ja niin. Ja täällä ei ole mikään pakko mokkaa henkilöä. Voi ihan vaan niinku tehdä esimerkiksi vaikka jotain silmien värin makaamista tai niin, jotain tällaista. Mulla on siniset silmät, mä tykkään siniset silmistä, mut joo. Sitten kun tää laitan ruksi sieltä pois. Miksi tämä ei poimi? Hupsis. Ja nyt mä voisin käydä yhdessä paikassa. Iku hetkinen. Mä voisin tehdä näin itse asiassa. Ei noin, kun siis näin. Mennä tästä. Mä nyt. Näin. Mikäköhän mitä pitsiä? Mitä tää tekee? Ah, sori, hienosti näitte varmaan, mutta joo. Joo, vau. No nyt mä en saa ainakaan tietää, että mitä tässä kuulosti tapahtuu. Okei, nää kärryt on kiva. No niin. Mulla en mä halua. Ei kiitos. Anteeksi voi, mutta ei kiitos. Joten heippa ja hyvästi. Mä haluan pyytää mun hepan tänne. Okei, no niin. Vaihdetaan sille nimi. Minkäs mä antaa yhden nimeksi? Mä antaa sen yksi Dunna. Anna. Dunna. On hyvä nimi sillä. Sitten valmis. Nyt tämän nimi on Dunna ja annetaan sille noin. Sitten syötkö sinä? Annan sinulle vähän lisää. No niin, hyvä. No niin, syö. Hyvä. Sitten kuka tässä lentää? Tuo tuossa lentää näköjään. Mut joo, elikkä siis nyt. No, kamala. Nyt voitais käydä tekemässä pari juttua. Otetaas ravi. Hei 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 hei. Voitais hakkailla pikkasen näitä. Mä voisin käydä estekisoissa itse asiassa. Joo, nyt ollaan täällä. Ja tää rata lähtee tänne. Oh my god, mun on vaikea tehdä tätä yhdellä kädellä. No, mä yritän. Mä en tuu pääse tuota estet, koska mä teen yhdellä kädellä. Juu, sanoin, että kun teen yhdellä kädellä, niin en tule pääsemään. Sori, kun en kuvannut, kun hyppäsin ton esteradan, mutta se oli ihan mahdoton toi tästä yhdellä kädellä, mutta joo. Mä laitan, elikkä siis niin, nyt mä hakkaan vähän tätä. Siis tää hakkaa pikkarilla. No ihan sama. Mut joo. Nyt mä voisin tekemässä pari juttua.
pääseekö tää yhtään lujempaa? Ei pääse. Tää meni ihan pian. Nanni. Hyvänen aika. No niin, ihan tosi. Älä käänny, kun mä käännän kameraa. Oh my god. Mut joo. No niin, tää alkaa olla jo ärsyttävää. No niin, mä taidan lopettaa tän videon tähän. Ettei tästä ole ihan sairaan pitkä. Mut joo, kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavan videon parissa. Tätä tulee sitten toinenkin osa. Mut joo, moikka!